Morjesta! Meikä on Tontteri Roope, lumilautailija 23V. Ja jos ei meikä lumilautailua olisi työkseni saanut, niin kyllä meikä taas varmaan metsuri tullut tai tämmösiä kelluvia elementtejä rakentelisi. Grillailisi. Kokki. Meikä aloitti ton lumilautahomman varmaan tuossa 99 tai silloin sai ekan laudan, mutta sitten vähän aikaa meikällä oli joku niinku ylimenokausi, että piti noilla nelikanteilla laskea. Mutta sitten varmaan 2001 niin siirryin ihan täysin painotettiin lumilautailuun ja sitä tässä nyt ollaan sitten jatkettu, että en tiedä onko nämä ihan rehellisiä töitä, mutta kyllä kai tästä voita leivän päälle. Meikäläisellä ja Vuokatilla nyt on aika pitkä historia yhdessä ja kävin koulun täällä. Täällä toimii lumilautalinja ja tuossa Snowpolixissa Amiksessa kävin matkailupalvelujen tuottajaksi valmistui 5 vuoden koululla, kouluennätys. Ja kyllähän se pitää joka vuosi kerran vuodessa vähintään tulla muistelemaan vanhoja muistoja tänne ja kyllä se joka kerta kun tuosta Vuokatinmaa ohi ajaa ja siinä huudella vähän ennen putkea, niin kyllä se vähän alkaa olemaan perhosia vatsassa. Vaikka on paljon aikaa viettänyt Vuokatissakin, niin kyllä meikä ihan henkeä ja veren on Kouvolan miehiä. Sieltä on kotoisin ja siellä edelleen asui ja matkalaukku elämää nyt aika lailla tää on ollut tähän mennessä, että semmonen about tiedallaa 200-250 päivää tulee vietettyä ton lautakäpäkin kanssa aikaa, että se on mega asunto periaatteessa. Vaatekaa. Tulee aika hyvä alusta. Se on jämpti kun ite tekee.